Moikka! Tänään mä ajattelin näyttää takkilöytöjä, mitä mä oon aikoinaan tehnyt Kirppikseltä. Mennään suoraan katsomaan näitä takkeja. Elikkä ekana tässä on tämmönen pitkä nilkkoihin asti yltävä musta toppatakki, mikä on ostettu Tiseestä. Tästä mä maksoin 35 €. Ja sitten seuraavana tämmönen Peak Performancen punainen kuoritakki. Tämä ostin Facebook-kirppiksellä ja oisko tää ollut 10 €. Sitten on tämmönen perusmusta kevyt toppis, Skifi-merkin. Tää on kans muistaakseni Rovaniemen kirpparilta ja 10 €. Sitten on tämmönen ihana vaaleanbeige trenssitakki. Tää on Tiseestä ostettu ja tästäkin mä taisin maksaa 10 €. Sitten yksi oma lemppari, varsinkin kesällä, tämmönen kropattu musta nahkatakki. Tääkin taitaa olla Rovaniemeltä kirppikseltä ja 10 €. Sitten on tämmönen punainen baseball-takki. Tääkin on Rovaniemen kirppikseltä ja 10 €, niin kuin nämä kaikki muutkin tuntuu olevan. Sitten tämmönen aivan ihana muhkea vaaleanpunainen vaahtokarkkitakki. Tää on Haukiputaan kirppikseltä ja oisko tää ollut 25 €. Kiitti kun katsoit, pus pus, moikka!